Kumalla loi aurinkokuut ja järvet ja puut, ihmiset myös. Jumala loi taivaan ja maa, Herra me tahlomme kiittää. Herralle riemulla laulamme kiitosta, Herra. Me kiitämme nimeäsi, henkeselle virte hä soi, hä kuolemalla elämä toi. Luonamme hän, täällä ne on, Herra me tahdomme kiittää. Terveys, että tämä hos halpa hallista. Pia Kamilla Meksussar. Suomessa ajatus lukija, autokoulu, Kajani armeija, Jyväskylän raamatkoulu, pastorikoulu, opettajakoulu, talokoulutus, kokkikurssi, uskova tyttöys Ajalaa, 3 tyttöä, 2 paikkaa, 1-5 lasta, rikkaisin naimisiin, tämmöisiä hyvää talvia, heippa!